No kasinohommat on semmosia, että siinä saa olla vaikka käynyt vaikka minkä lakikoulun, niin ne ei joha yhtään mihinkään. Vaikka olisi käynyt vittu 10 lakikoulua. Ne on niitä ylilavan juttuja. Ylilavan satuja. Ylilavan satusedät on sillä taas vaiheessa. Ensin näkki. Jos tämä asia menisi näin, niin kun tämä ylilavan porukka, ylilava tietäjät on mussuttanut, niin ensin näkki. A. Mitä tapahtuu ensimmäisenä? Niin sieltä tulee varoitus ensin. Ensimmäisenä tulee varoitus. Jos minä olisin rikkonut tässä kasinohommassa lakia, kun minä mainostan niitä, niin ensin tulee varoitus. A. Lopeta tämä toiminta. Se tulee ensimmäinen. Varoitus. A. Lopeta tämä toiminta. Se tapahtuu ihan ensimmäisenä, enkä tapahtuu yhtään mitään. Niin lateksituppehan olivat vissiin varoittanut 2 kertaa. Ennenkä lateksituppi niin joutui siitä niin vastuuseen, niin 2 kertaa olivat niin tainneet varoittua, että lopeta kasino mainostus. Mutta minä olen tässä kohta niin vuoden päivät niin tehnyt kasinoihin kanssa yhteistyötä ja minkään näköistä niin yhteydenotto ei ole tullut sieltä eikä täältä. Ja me voidaan nyt miettiä yhdessä, että tämän vuoden aikana, että montakohan ilmoitusta ne on nyt tästäkin asiasta, niin nämä kaiken maailman ihmiset tehnyt, niin varmaan aika vituu monta, mutta ei mulle ole sanonut poliisit juuta eikä jaata. Ei ole tullut ilmoituksia. Ja lateksituppi, ja itse asiassa kato, kun lateksituppihan ei tänäkään päivänä ole lopettanut kasinohommia. Lateksituppi mainostaa tänäkin päivänä kasinoita. Mutta mikä ero siinä on sen aikaiseen toimintaan verrattuna, niin lateksitupeilla oli silloin kun se harrasti sitä, niin sillä oli kirjat Suomessa. Nyt lateksitupeilla on kirjat Virossa. Ei tuo ei ole Oxbo, niin tuo ei ole mikään fakta, minkä sä nyt kerrot. Kerro mulle, minkä takia lateksitupe mainostaa sitä kasinota vielä. Kerro. Tuo ei ole Oxbo fakta, ei ole fakta. Ei ole fakta tuo. Tuosta on jaahettu nyt viimeisen vuoden, että tuo ei ole fakta. Niin no minkä takia se, missä se viranomaiset, miksi ne ota minun yhteyttä? Jos sinä tuo on fakta, niin miksi ne viranomaiset ota minun yhteyttä? Kerro. Miksi se Suomen viranomaiset ei ota minun yhteyttä, kun minä vuoden niitä mainostan, niin missä se yhteydenotto on siltä Suomen viranomaiselta? Missä se on se yhteys? Miksi ne ei pyssätä minua? Miksi ne ei laita mulle vittu kirjettä, että lopeta tämä toiminta? Miksi? Kun sinä sanoit, että se on fakta, niin missä se on se? Miksi? Ei siihen niin kauan mene, ei ne oottele, jos tässä olisi tapahtunut jotta, niin ei ne oottele kuule. Ne ottais silloin yhteyttä välittömästi. Mitä ne oottelis sitten? Mitä ne sitten oottelis, kun ne ottaa yhteyttä, mitä ne nyt oottelee mukaan sitten? No niin, mutta minähän sanoin jo sulle, Oxbo, että edelleen minä toistan samaa. Lateksitupeilla oli kirjat vittu Suomessa. Minkä takia sinä länkytät tätä samaa asiaa vittu ees taas? Sillä oli kirjat Suomessa. Edelleen kirjat oli Suomessa. Vaikka esitutkinta olisi ollut 5 vuotta, mutta edelleen sillä oli kirjat Suomessa. Ja tällä hetkellä lateksitupeilla on kirjat Virossa. Ja lateksituppi on
sekä Suomessa että Virossa oleskelua. Minkä takia lateksituppi pystyy mainostamaan kasinoita vielä? Kerro se. Sulla on nyt faktatieto, niin kerro se. Minkä takia lateksituppi pystyy edelleen mainostamaan kasinoita tuosta vaan, vaikka se on siltä aikaväliltä tuomittu, kun se teki sitä Suomen maalla, eli kun sillä on kirjat Suomessa, se teki, niin minkä takia se pystyy jatkamaan sitä nyt? Miksi se jatkaa sitä? Koska lateksitupe, joka tappaaksa lateksitupe, vaikka se asuisi Kiinassa, niin lateksitupeen yleensä on suomalainen. Niin minkä takia se pystyy sitä jatkamaan nyt? Että se vain johtuu siitä, että sillä on kirjat toisessa maassa. Että se vaan siitä johtuisi. Minkä takia yleensä, mitenkä ylipäätään, niin nyt kun puhutaan kasinovirmosta, niin mitä tässä erilaisia kasinovirmoja on, missä on suomalaisia takana, niin miksi ne virmat on esimerkiksi Maltalla? Ja ne itse äijät, jotka sitä pyörittää, niin asuu Suomessa. Miten se on mahdollista? Nyt ei puhuta mainostajista, vaan nyt puhutaan ihan näistä kasinovirmoista. Niin miksi ne pystyy pyörittämään niitä virmoja, vaikka ne on itse Suomessa ja niihin virma on Maltalla? Miten se on mahdollista? Sen minä haluaisin nyt joltain tieteeltä tietää. Niitä aina näitä tietäjiä on niin paljon, niin miten se on mahdollista, että minäpä kerron, minkä takia se on mahdollista. Sen takia, jos sinun kirjat on Virossa, tai sitten näiden virmojen, jotka nyt pyörittää näitä ylipäätään tämmöisiä koko vitun kasinopaskoja, niin ne on Maltalla ja niissä maissa, missä sitä saa tehdä. Niin ihan sen takia, koska Suomen viranomainen ei pysty puuttumaan muun asian. Ne joutuu lähettämään tutkinnapin nyt toiseen maahan, ja siellä maassa ei välitetä hevon vittuakka, koska se on siellä laillista. Niin se on sen takia. Ei Suomen viranomainen pysty, jos sinun kirjat on vittu Virossa tai näihin kasinovirmojen virmat on kirjoissa, niin ei Suomen viranomainen voi mennä sinne vaan ja sanoa, että no niin, ei se kuulu niille. Niihin lonkerot ei riitä sinne asti. Siitä se johtuu. Mikä laskettaa ulkomaan kirjolle? Ulkomaan kirjolle laskettaa se, kun sinulla on kirjat siellä. Ei sinun tarvii siellä mitään tiettyä aikaa. Kun ne kirjat on siellä, niin ne kirjat on siellä. Se riittää. Sulla on sen maan henkilötunnus ja näin, niin se riittää. No ei, minähän en riitele mitään, vaan minä vastailen näille ihmisille, kun ihmiset luuloo tietävänsä aina asioista, mistä ne ei tiedä hevon vittua, niin minä vaan vastailen niille. Minä vastailen, kun kaikki kertoo aina faktoja täällä, jotka ei ole faktoja. Niin se minua vituuttaa, kun kerrotaan asioista faktona, mitkä ei ole faktoja.